Moi, halusin toivottaa teille hyvää juhannusta. Minä ja Sidney kävelään tämmöstä rantareittiä. Ollaanko me nyt Espoossa, luulisin? Joo, tämmöstä rantareittiä Espoossa. Eli tää reitti kulkee tässä merta pitkin. Tai tätä rannikkoa pitkin tässä meren vieressä. Sidneykin on täällä. Moi Sidney! Sidneyllä on vähän kuuma, kun on 26 astetta celsiusta täällä. Kieli läähättää, siksi meillä on vesipullo ja vähän vettä, mitä se on juonut matkan varrella. Hei Sid! Ihan vaan tähän loppuun mä jätän pari lyhyttä videoklippiä, että näette vähän maisemia täältä Suomesta. Eli hyvää juhannusta teille kaikille ja nähdään ensi videossa. Moikka! I love the way you kiss me every night. I love the way you touch me, pull me right.